Dingas vama sadana. Poi vittu. Minä sä oikein tarvii soittaa? Lasten kotiin vai eläintarhaa? Urheilukentä ei päristellä! Se on niin paljon kallis homma laittaa toi pinta uusiks! Urheilukentä ei päristellä! Urheilukentä ei päristellä! Ohkas terka nyt! Painu vittuu, saatana! Ei kevessä lykäviöissä oo! Urheilukentä ei päristellä! Urheilukentä ei päristellä! Mitä sä oikein tarvii soittaa? Lasten kotiin vai eläintarhaa? Kyläläiset alkoilta pitää kunnostaa ja sit päristellään kaik paskaks! Ohkas terka ny! Urheilukentä ei päristellä! Mikä helvetsin onko ei mentsi jakelu laisin kas? Urheilukentä ei päristellä! Sanoppa muuta. Urheilukentä ei päristellä! Joo. Näähän se on. Miten tykkäisis, jos mä en teidän pihaa tulisin päristämään? Ei. Sanana nulikka! Näähän se on. Ja tämsii sit ne äidetten kultanuppuseo vaan. Semmosta joo. Urheilukentä ei päristellä! Joo. Urheilukentä ei päristellä! Joo. Ja tämsii sit ne äidetten kultanuppuseo vaan. Joo. Ku ei sit järki päät pakoo tollenkaas. Mikä on kun niin kamala elämä pireetä? Kyläläiset alkoilta pitää kunnostaa ja sit päristellään kaik paskaks! Ei kevessä lykäviöissä oo! Urheilukentä ei päristellä!
Hur är lugen där i beristella? Ja. Hur är lugen där i beristella? Äta paska. Vittu mulkku. Vainu helvetti. Sanelen liikka. No. Ei kene siellä ykäviöistä oo. Se on viimainen kallis homma laittaa toi pinta uusiks. Kottiin kasvamaan, saatana! Urheilukentän ei päristellä! Semmosta. Vittujen vittu! Mitä sä oikein tarvii soittaa? Lasten kotihi vai eläintarhaa? Voi saatana! Jumalauta! Sanana mulikka! Voi saatana! Urheilukentän ei päristellä! Me vittu! Mikä helvetsin onko ei mentsi jakelu naisin kanssa? Vitun dorka. Urheilukentän ei päristellä. Ohkas perka nyt. Urheilukentän ei päristellä! Ja tämsi sit ne äidetten kultanuppuseuva! Urheilukentän ei päristellä! Sanelen liikkuu! Ja tämsii sit ne äidetten kultanuppuseuva. Semmosta. Miten tykkäisis jos mä en teidän pihan tulisin päristämään? Urheilukentän ei päristellä! Perkele! Urheilukentän ei päristellä!